Alappas selittää. Tuu ihmees perimään. No, selittää mitä? Sulla on suhde tuohon alakerran Iidaan. Luuliks sä, että mä en ois saanut tietää? Kuinka kauan sä oot salailun multa, että sä oot sen Iidan kanssa? Onhan se kieltämättä näppärää, kun te asutte samassa rapussakin. Selittyy se, miksi et sä oot koskaan kutsunut mua tänne. Eikö sulla ole mitään sanottavaa? No mitä mun pitäisi sanoa? Sori. Sä jätät sen. Moi. Moi. Ootko sä saanut tehtyä duunia? Haluatko sä jatkaa vielä tänään? Pakko. Kävi vaan hakemaan safkaa välillä. Onks kaikki hyvin? Sä vaikutat vähän kireeltä. No duuni painaa päälle. Ei muut. Itse asiassa pitäis lähteäkin tästä jo. Ulla on alkanut kyselää susta. Sä haluaisit, että tulisit meille kylään. Ai kuulusteltavaksi. Ei kun muuten. Mustakin olisi tosi kiva, että tapaisitte. Susta ilmeisesti ei. No enköhän mä törmää siihen rappukäytävässä. Ja vastahan me alettiin seurustella. No entä sitten? Vai onko sulla joku aika, jonka jälkeen sä voit vasta esittäytyä? No ei, mutta... Mun perhe on mulle tärkeä. Tai mitä ikinä tää porukka onkaan, jonka kama asuu. Kuule, mulla on nyt vähän muutakin miettävää kuin sun perheessä. Moikka. Siellä on tuoretta kahvia ja hellalon puuroa. Mikä sua nyt noin masentaa? Anton. Eilähän sä kehuit sen vasta maasta taivaaseen. Ei olis pitänyt. Mitä pahaa sua mennyt tekemään? Mä törmäsin siihen eilen ja se oli tosi tyly. Jos sillä oli murheita. Mä yritin kysellä, onko jotain sattunut, niin se vaan sanoi, että duunit stressaa. Ja susta tuntuu, että se valehteli? Ei kai. Mut joku tässä mättää. Älä nyt maalaa piruja seinälle. Kun miehilläkin voi olla se aika kuukaudesta. Juu. Ei siitä yleensä puhuta, mutta mä oon törmännyt monta kertaa siihen asiaan. Meidän Karikin kiukuttelee aina tavallisesti enempi kuun lopussa. En mä nyt usko, että tässä on siitä kyse. Ehkä Anton on vaan jo ehtinyt kyllästyä muun. No, se nyt ainakaan on mahdollista. Eihän noin sulosi tyttö joka orrella istu. Kiitti, Ulla. Nyt otat siihen yhteyttä ja selvität tilanteen. Enpä tiedä, onko siitä mitään hyötyä. Mä ikinä menin ihastua siihen. Onko sulla jotain ideaa tälle illalle? Vai pitäisikö meidän ottaa uusinta eilisestä? Siis nyt tarkoitan sitä korjaamahetkeä, en mutsin tenttiä sun perheasioista. Munhan pitäisi kiittää sun äitiäs. Kato, siltä saa ihan hyviä kikkoja, mitä hiilostaa epäiltyjä. Onko sulla kaikki ihan hyvin noin niin kuin ylipäätään? Mä vaan ajattelin, kun sulla oli niitä perheongelmia. Ja siis ei mulla ei ole tarkoitus työntää enää sun asioihin, niin kuin mutsille. No se on ihan eri asia, kun sä kysyt. Ja kaikki ei oo ihan hyvin. Mä oon tosi huolissani mun pikkuveljestä. Kiva, kun tulit. Minkäs masokisti itelleen voi? Tää lappa lirkuttelee, niin voin tosissaan katua, että tulin. Oikeesti anteeksi eilen. Mulla ei olisi voinut sattua helvetillisempää päivää duunissa. Mut mä en ois saanut kiukutella sulle. Mun mielestä olisi hienoa nähdä Ulla ja muita sun läheisiä. Eipä eilen siltä vaikuttanut. Sä olisit voinut ehdottaa mulle vaikka luksuslomaa. Tulos olisi ollut ihan sama. Tosiaan olin aika huonolla päällä eilen. Niin kuin mä sanoin, musta olisi ihanaa nähdä sun outoa perhettä. Mun mielestä sillä asialla vaan ei ole mikään kiire. Että haluatko sä enää edes esitellä mua niille?
haluan. Kunhan ensin lupaat, että mä enää ikinä joudu syyttömänä sun kiukuttanut kohteeksi. Kunnia sanalla.